Ajetaan tsik-tsakkia robotilla gyroskoopianturin kanssa. Robottitanssissani kaikenlaiset kuviot on tärkeitä ja siksak on yksi aika mielenkiintoinen, mutta helppo toteuttaa. Tehdään eka yksi tsik ja sitten tsak perä. Ajetaan 2 sekuntia annettuun suuntaan. Eli tarvitaan tuolta ratti. Se on päällä. Tämä robotti kulki takaperi eli -30. Gyroskooppi tuolta ja matikkalohko. Matikkalohkoon laitetaan advanced. Päästään pikkasen helpommalla. Pistetään se samaan teihin. Ja sinne tulee halutun kulman ja nykyisen kulman erotus. Haluttu on 20, nykyinen on B, kääntökerroin on -2. A miinus B, eli nykyinen miinus haluttu kertaa kääntökerroin. Ja se pistetään ohjaukseen ja katsotaan se, miten se käy. No ei käynyt ollenkaan hyvin, teki jotain ihan muuta. Mutta tästä toi kääntökerroin toisen merkkiseksi, katsotaan sitten uudestaan. Todi, siinä kulkee. Nyt siinä olisi 1. Jos menee toiseen suuntaan, niin katsotaan, jos pistetään -20, niin lähteekö se eri suuntaan. No kyllä lähti toimimaan. Tää oli tsik, tsak saadaan, kun tehdään toinen tuohon perään. Ja muutetaan suunta vaan toisenlaiseksi. Äsken oli -20, tää on 20 ja katsotaan. Ylöspäin. Alaspäin eli oikein. Hyvin toimii. Tätä voitaisiin nyt jatkaa vaikka kuinka pitkälle, mutta se on vähän tylsää. Ei tehdäkään sitä näin. Tehdään se yhdellä, eli käytetään silmukkaa apuna. Toistoa yleensä ei kannata. Ei kannata laittaa 2 samanlaista peräkanaa. Toistetaan tätä 5 kertaa. Miten se seuraavalla kierroksella? Se jatkaa yhä tuohon -20. Eli me tarvitsee tietää, millä kierroksella me ollaan. Tuolta ei löydy kierroslukua mistään. Otetaan salkku. Pistetään sinne uusi muuttuja, minkä nimi on kierrosluku, eli count. Kirjoitetaan sinne eka 0. Lisätään siihen 1 joka kierroksella. Luetaan matikkalohko ja talletetaan. Kohtuu monimutkainen, mutta ei mikään paha. Nyt tiedetään, millä kierroksella mennään, ja sitten hyödynnetään sitä kääntämällä tuon -20 merkki aina +/-±. No millä se tehdään? No se tehdään potenssilla. -1 potenssiin 1 on -1. -1 potenssiin 2 on +1. -1 potenssiin 3 on -1. Ja niin edespäin. Siitä se pitäisi lähteä. Katsotaan. Vasemmalle, oikealle. Vasemmalle, oikealle. Mitään ei voi. Hyvin toimia. Grammatiikka on ihmeellistä. Kokeillaan vielä, että muutetaan kääntymään eka eri suuntaan. Lähteekö se kääntymään eri suuntaan? No lähtihän se. Hyvin toimii, mutta teepä itse paremmin.